Jorma, heinäkuun ensimmäinen viikonloppu oli aika monen näytös, aika jännittävä sulla ja sun 59 kimppakumppanilla Colossus Betsillä. Te voititte Pick 15 50 711,79 €. Tasan. Kerropa ihan koko tarina. No oikeastaan mä haluan aloittaa koko tarinan 70-luvulta ja niiltä jännityksen täyteisiltä hetkiltä, kun rakas Arno Ilmari, edesmennyt isäni ja minä, taisi olla siinä iso äitikin meidän kimpassa, niin aina värkättiin huolellisesti 10 riviä vakioveikkausta, 10 penniä rivi markka yhteensä. Ja mä en osaisi laskea, niin kuin mitä se on kuudennesosa euro, 16 senttiä, inflaatio korjaa pois. Mutta joka tapauksessa, niin siis noista päivistä lähtien mä olen pelannut vakioveikkausta. Sitten kun me lisättiin pikkusen isän kanssa siitä 10 rivistä, ruvettiin pelaamaan 20, niin alettiin palata hajotuksia. Oli tämmöinen, tästä on kovassa käytössä etusivu kadonnut, mutta niin oli tämmöinen valiosysteemikirja, missä on siis tällaisia isompia ja pienempiä, yksinkertaisempia ja monimutkaisempia vakioveikkoushajotuksia. Siellä palattiin 12 kohdetta. Kun nyt esimerkiksi Colossus-Betsillä pelataan 15 ja Suomen vakios 13, mutta peruslogiikka säilyy. On hyvä hajottaa jo alavoittojen takia, että niin kuin yksinkertainen, niin kuin mun kirjassa on lisätä sitä, yksinkertainenkin niin kuin hajottaminen parantaa mahkuja saada noita pikkuvoittoja, vaikka se ei tietenkään vaikuta siihen päävoiton saamisen todennäköisyyteen. Se on suoraan verrannollinen rivimääriä ja rivimäärien osumistodennäköisyyksiin. Mutta joka tapauksessa niin story alkoi tuolta. Mä menin niin pitkälle, että oli hyvä 12-vuotiaana tajuta, mikä etu on pelata hajotetusti perusrivejä eikä tehdä täydellisiä systeemeitä. Hyvin nopeasti mä opin tajumaan, kun tuli pettymyksiä, kun saatiin tyyppiä 11 oikein ja jätikin, tai 10 oikein jätikin voitto-osuudetta, että miten ei kannata pelata kaikkia niitä ykkösiä ja isoja suosikkeja, että pitää etsiä väljyytä sieltä ja täältä, hakee varmat ehkä, mitkä myös yliopistopoikana keksii niin oikeasti jo tuottavaan muotoon, että löytää varmat kiertäen niiden ei ihan kaikkien todennäköisimpiä joukosta ja käyttää niitä todennäköisimpiä, vaan vaikeusastekontrollina ja sitten varmistaa niitä yksi kerralla, että saadaan se iso kuponkimassa tuonne niin roskikseen. No, nyt mä Tapanin mukaan taas frönsytän, mutta siis tuolta se alkoi ja niin kuin jo tämmöiset alkeelliset analyysit niiltä päiviltä, niin tehtiin hartaasti ja silloin mä sain 263 markkaa, mikä on noin 40 € 12 vanhana ja täällä on nämä mun vinylit täällä kaapissa, niin ostin ensimmäisen näistä 600 Sweet Biggest Hitsin sillä 260 vakioveikkausvoitollani. Ja niin kun ihmisen elämässä monet perusjutut säilyy, ne vaan muuttaa vähän muotoa ja vakioveikkaus on muuttunut muotoa ja kevyt musiikki. No tosiaan on muuttunut muotoa, mutta nykypäivänä yhä sama jako periaatteessa, että analyysi ja sitten kuponkien hajottaminen ja rakentaminen. Juuri näin. Sulla on niissä molemmissa apuna ESBC-tiimi. Miten se homma oikein toimii? Mihin ne jutut perustuu? No tää on, mä tiedän, että ärsyttä jotakin, että tää on ehkä klisee, mutta taikka, että niin kuin monet sanoo näin, mutta mä sanon tän ihan täydestä sydämestä, että mulla oli ihan käsittämätön onni. Millaisia ihmisiä on tullut mun ympärille ja millaiset ihmiset sietää tätä mun, niin kuin, mitä mä sanoisin nätisti, äyskivää ja epäkypsää niin kuin käyttäytymistä ja mun olemusta ja elämää. Että mulla on todella hyvä tiimi analyysiin. Niin kuin sanoit, niin vähän tämän tapaisesti ihan nämä tehdään. Täällä on voimaluvut ja kotiedut. Ja silloin kunto oli silloin mulla isompi tekijä alkuvaiheessa, kun mä keksin, että se on enimmäkseen sattumaa ja kohinaa. Kotiedut, psykologiset faktorit, kokoonpanouutiset, intuitiivinen kerroinarvio vastaan, analyysillä saatu. Ei ollut Excel eikä ollut R, eikä ollut näitä. Mutta noin se tehtiin silloin samoilla periaatteilla kuin nyt.
paljon käytännöllisemmin. Kaikki sanoo, että Vuoksema on mennyt ja Vuoksema on kupla ja Vuoksema on vanha ja Vuoksema ei välitä. Mä oon parempi kuin koskaan, mun työntekijät on parempi kuin koskaan. Markkina on kehittynyt, me ollaan kehitetty, mutta me saadaan tämän mainitun kokemuksen ansiosta eniten irti nykytekniikasta. Ja samat joku tutkimus, niin tässä on piperretty eri kerroinluokkien pelatunmuutta ja voittoprosenttia ja piirretty graafi 80-luvun alussa, 80-luvun puolivälissä tarkkaan ottaen, niin tämä nyt käy paljon, paljon nopeammin. No mitä tulee näihin kuponkien rakentamiseen? Pelkästään analyysi ei ole nyt helpompaa ja edistyneempää mun 4 koko päivä palkkasen, maksaa jopa työnantajan sosiaalimaksutkin niistä, niin koko päivä palkkasen agentin kanssa, niin se on pelkästään analyysi, mikä on parantunut, vaan myös miten sitten me rakennetaan Ravien Toto7-kuponki tai nämä Colossus Petsin hommat, että me osataan niin kuin hajottaa ne järkevästi, että siellä ei ole liian vaikeita tai liian helppoja rivejä. Ei näitä Immer die Eins, niin kuin saksalaiset veti ennen mun Lontoon aikana, pelkki ykkösiä, taikka toisella oli Lappeenrannan ristipappa ja toiset veti kakkosia. Niin, me osataan myös tehdä niistä kupongeista tasapainoisia, balanssoituja, että sulla on liikaa ykkösiristä ja kakkosia, taikka suosikkeja tai jymyllättäjiä. Että tosiaan samat hommat, mutta niin kuin, me pystytään myös tekemään montaa markkinaa ja edistyneesti ja monta eri liiketoiminnan muotoa, kun meitä on niin kuin 4 miestä tekemässä koko päivä hommia, hyvät koneet ja totta kai myös siihen pannaan paljon työaikaa, että ne koneet palvelee meitä ja sitten sua eri tavoilla mun niin kuin sotakaverina tai kimppakumppanina tai asiakkaana olevaa fiksua pelaajaa. Siinä on vankka pohja, mutta mennään siihen lauantai-aamuun, kun tai aamupäivään kupongit on laittu sisään ja Leicesterin ja Crystal Palacein matsi on vihdoitettu käyntiin. Siitä mennään maanantaijaltaan Tottenham Evertoniin ja voitto on tärähtänyt Colossus Bet Stillille. Niin, mitä siinä välissä kävi? Se on totta kai niin kuin kaikki puhuu mielellään sotajutuista ja vaikka jotkut hard luck storit tulee kerrottua luultavasti, anteeksi siitä, ihan liian monta kertaa ja känistyä ja kitistyä, niin totta kai näistä puhuu mielellään, koska nyt 60 ihmistä, mitkä oli sijoittanut monet ihan kolikkoja, niin tuli tosi iloiseksi tästä. Ja mä tiedän, että tässä kimpassa on paljon niin kuin suomalaisia, tosi pieniä pelaajia, puhumattakaan. Mulla on Afrikassa jostain syystä niin kuin hyvä suosio ja paljon kimppalaisia. Ne pelaa tosi pientä nämä veljet. Niin kyllä tästä puhuu mielellään. Ja tuo alku oli aika semmoinen, itse asiassa mun oikea käsi niin sanoakseni, niin skypetti mulle vasta, mun mielestä vasta noitten kello 5 lauantaimatsien jälkeen kyllä, että me ollaan hyvissä, että nyt niin kuin tämä alkupää on mennyt hyvin. Ja me oltiin Stoke-myönteisiin Barnsley vastaan. Se päättyi 4-0. Stoke on ollut yksi tämän kauden epäonnisimpia joukkueita. Se oli niinku tavallaan semmoinen, että me haluttiin kantaa riskiä. Muuten tämä lauantain alku oli enemmän tai vähemmän niinku aika riskineutraalia. Ja jos mä oon rehellinen, niin mä en olisi ollut kattonut näitä kuponkeja. Meillä on niin paljon tekeillä lauantaisia, täytyy tehdä oikeatakin työtä ja niin kuin näitä muita pelimuotoja, ja oliko peräti jackpotti Ruotsin raveissa, niin mä sitten vasta tossa kohtaa havahdin, että me ollaan hyvissä, ja itse asiassa, niin Valladolid Alaves-peliä ennen, mikä oli sitten sunnuntai, tämä muuten täsmää, Wolves Arsenal oli toi myöhäinen peli lauantaina, ja siinä meillä oli aika yhdentekevää, kumpi tulee, meillä oli enemmän Wolvesia, mutta nyt tässä kupongissa, mikä sitten loppujen lopuksi paljastui 50 000 arvoiseksi, niin oli niin kuin ristikakkonen Arsenalin hyväksi. Ja mä tein ekat liikkeet sitten vasta sunnuntaina, kun mä olin katsonut kokoonpanoutusta Valladolid-pelissä. Ja mä haluan olla rehellinen, niin tässä niin kuin olla edelleen vähän semmoisessa kiinnikirimisvaiheessa, koska koronan jälkeen käynnistyttiin niin nopeasti, niin mun piti vielä vähän niin kuin penkoa kanssa, että mitä niin kuin on tuolla Valladolid-Alavesissa tilanne. Mä otin pois 20%. Haluaisin päästä tilanteeseen, missä niin kuin me free rollataan, että
me voidaan olla varmoja, että me saadaan takaisin se, mitä me oltiin sijoitettu, kun tuossa nyt oli monta vaaraa vielä eessä. Ja niin kun, ei se ole synti, että pelattaa, yrittää voittaa niin 64 000, 80 000 sijasta tälle meidän porukalle. Ja se ei ainakaan siinä vaiheessa tuntunut typerältä se 20% varmistaminen, kun toi peli oli muistaakseni 27 minuuttia pelattuna vielä 0-0 ja totuuden nimessä se oli varsin tasainen peli, että niin kuin Valladolid ei ollut siinä mikään niin kuin paraatimarssivoittaja niin sanoakseni. Mutta onneksi se sitten niin kuin tuli tämä myöhäinen maali, ihmismieli tahtoo muistaa ne ikävät myöhäiset maalit. Tyyppi sen, kun Slager teki Itävallan maajoukkueelle Irlantiin vastaan 2-1 ja meillä meni puolitoista niin kuin vuotta sitten toinen yksin saatu ja vähemmän suojattu Big 15. Että tällä kertaa nämä miehistöminut oli meidän puolella, niin ne tasaantui. Maalintekijä ei ollut Slager, mutta silti. Ja Rönsyt seis, niin ton jälkeen totta kai se tuntui vähemmän harmilliselta se niin kuin 20% cash outti Valladolid pelissä. No sunnuntaina sä myit sitten 10% Swansea-Sheffield Wednesday-matsin puoliajalla. Siinä oli Swansea varmana ja peli taisi olla maalittomana tasan siinä vaiheessa. Joo. Ja jos mä muistin palvelin, niin nimenomaan me oltiin puoliajalla nollilla. Ja nyt kun tapahtuu se, että mun kokemuksen mukaan, se ei tietenkään ole kiva, että jos sulla on niin kuin Swansea ja peli on 0-0 ja sun kuponki on menettänyt arvoa. Mutta usein, jos markkinassa ei ole vääristymää tai ei ole siinä matsissa nähnyt jotakin, kun yrittää katsoa sitä puolueettomasti ja äänettömänä, että selostajat ei niin kuin omalla mouhaamisellaan niin kuin myrkytä sun sielua. Ja että sä oot mahdollisimman objektiivinen ja teet merkintöjä ja katsot omaa ex-goalsia ja katsot niin kuin ymmärtäväisten miesten ex-goalsia, niin jos et sä saa tästä tarkkailuprosessista semmoista tietoa, mitä sä et voi vilpittömästi uskoa olevan hyötytietoa, eli semmoista tietoa, mikä ei ole vielä mennyt markkinan hintoihin, niin jos sä oot informaationeutraali ja kertomu tuli joksekin kohdilla ennen ottelua, niin silloin sun on usein oikein kotiuttaa voittoja tai tehdä toimenpiteitä livevedonlyönnissä sen säilyvän tilanteen puolesta. Koska niin kuin sen tasapelin todennäköisyys kasvaa, jos ollaan tasapelissä, ihan lopussa molemmat rupeaa varmistamaan. Ja vastaavasti tilanteessa, missä toinen johtaa, niin tuomari saattaa olla velkaa sille tappiolla olevalle jostakin päätöksestä. Ja sitten tsemppaa paremmin se tappiolla oleva joukkue ja usein johtava joukkue vähän ylipassivoituu, vaikka coachi saarnaisi mitä siellä pukuhuoneessa tai huutaisi, kiljuisi vaihtopenkillä. No, taas laajennan aihetta vähän tarpeettoman laajaksi, mutta siis mä perustelen sillä, että mä teen tuommoisia samanlaisia pieniä cash-outteja tilanteessa, missä mä tarvitsen tasaisessa ja tasaiselta näyttäneessä joukkueessa toisen joukkueen, kun aikaa on vähentynyt. Sen maalin syntymisen todennäköisyys voitte tehdä simulaatioita tai laskea alkeellisesti Poissonilla tai jollakin edistyneemmillä markkoveilla tai muuta, niin se on ällistyttävää, se on yllättävää, kuinka niin kuin paljon voitontodennäköisyys putoaa suosikeellakin saati tasaisissa otteluissa, kun ollaan menty riittävän pitkään tasapelissä, jolloin ei voida syyttää selittelystä, jos taskus on 50 tonnia 60 ihmiselle. Tämä on hyvä sanoa tämä juttu tämmöisenä hetkinä, kun se ei kuulosta selittelyltä, että mä teen ja tulen tekemään paljon tällaisia livevetoja, cash-outteja, missä mä alan varautua pahimpaan, jos jotain hyvää ei ole tapahtunut puolijään aikana. Ja siedän sen tilanteen, että mä näytän niin kuin huonolta tai uhranneen väljyytä, jos tulee maali niin kuin tässä tilanteessa. Ja vielä typerämmältä niissä tilanteissa, kun meidän joukkue on häviöllä, mä poimin sirpaleita lattialta, ja niin kun otan edes ne tihkut. Ja sitten matsi kääntyy, ja me ollaan saatu huono hinta erätauolla, ja me ollaan menetetty iso voitto. Tuutte näkeen, tämä päivä tapahtuu, ja sitten sulla on haukkumisoikeudet, mä en välitä siitä, mä kohotan olla. No se matsi
päättyi sitten kuitenkin onnellisesti Suonsin voittoon ja jäljellä... Lemppari Aujan Brankkarin sisään ja kaikki. Kyllä vaan, ja sen jälkeen jäljellä oli kaksi kokonaan varmistettua yksilöllisesti kaksi matsia ja sitten sunnuntai-illan Villarreal Barcelona ja maanantain Tottenham Everton. Ja sä oot tunnetusti tykkäät pelata vierassuosikkina tämmöistä nimijoukkuetta. Miltä tuntui pelata Barcelona? No, olihan se surrealistinen tilanne, mutta tämän sanottua, niin nyt niin kun tämä Colossus-Petsin touhu on aika erilaista. Eli niin kuin mä tässä tämän videon alussa sanoin, niin varsinkin nämä vaikeat pelit, kuuden kohteen moniveto ja tämä 15 kohteen vakio, niin ne on paljon enemmän niin kuin sitä niiden kimppojen, tai jos pelaa itsekin, niin sitä suuremmalla syyllä niiden vaikeusasteiden kontrollointiin. Että niin kuin, sä et tarvi ylikerrointa kuin muutamassa kohtaa, jos sä pidät huolta, että se kuponki ei mene niin vaikeaksi, että se olisi typerä veto sinällään. Siis nythän tässä saa ne, mitkä pelaa niin kuin täydellä panoksella, niin ne yrittää voittaa 800 000. Ja koska mä pelaan vastuullisesti ja pienille kimppalaisille, niin ja mun oma kulutus on nykyisellään maltillista, kun lapset on maailmalla, niin mulle riittää hyvin yrittää voittaa 80 000. Me palataan minimeillä eikä maksimeilla. Mutta joka tapauksessa nyt kun niin kuin pelataan minimillä tai maksimilla 800 tonnia tai 80 tonnia kohti, niin ei tietenkään voi pelata vaikeampia rivejä kuin mitä on tämä kumpi tahansa päävoitto jaettuna kummalla tahansa rivipanoksella. Yli 400 000 kertominen rivi on huono riski Colossus Petsin Big 15 tai alle 500 000 kerran on Big 6 huono riski. Joku voi toki viisastella, että nyt alavoitot, mistä me tavataan, kun me osataan hajottaa hyvin. Ja meillä on useimmissa matsissa parin prosentin niin kuin analyysitarkkuusetu, niin meidän pitää laskea jotakin sille, että me ollaan parempia myös alavoitoissa ja niiden metsästämisessä, kuin mitä on meidän keskimääräiset vastustajat, tyyppi vanhan liiton britit esimerkkinä, tai niin kuin osumiseen pyrkivät turhautuneet peruspelaajat. Mutta me ei voida laskea kohtuuttomasti niille alavoitoille, ja on parempi niin kun arvioida varovaisesti näitä omia etuja, jotta ei päädy ylipanostamaan. Ja nyt mä oon taas kaukana, mutta opettavani hyvä aihe oli käsitellä, mä oon kaukana siitä, miksi oli loogista, että me ollaan melkein kaikissa syndikaateissa Barcelona varmana, vaikka mä tein sun kanssa tätä La Liga-video kuukausi sitten, niin mä nimesin niistä ideajoukkueista, mitkä on niin kuin hyviä pelikohteita tämän kevään, niin Villarealin ja Leganie oli vähemmän hyvä, siis tuloksellisesti nähtynä niin kuin pelikohde niistä mun silloisista ideoista, mutta Villareal on totta vie pärjännyt hyvin ja niin kuin myös markkinaan nähden. Ja nyt mä tähänkin pelasin Villarealia Essen handicapillä. Ja mä en millään tavalla niin kuin tykännyt Barcelonasta sinällään Villarealia vastaan, mutta oli perusteltua pelata Villarealia muissa pelimuodoissa ja käyttää Barcelonaa peruskivenä Kolossuksen Big 15, jotta muualla voidaan sitten hakea niitä edullisia ideajoukkoja, kuten Stoke, 4-0 voittanut Stoke oli tällä kerralla. No Barcelona sen matsin sitten loppujen aika hallitusti voitti. Erittäin. Ja ollaan sunnuntai-illassa, tiedetään, Tottenham Everton viimeinen matsi maanantai-iltana. Siinä on parikymmentä tuntia aikaa miettiä, että myydäänkö osa cash-outtina vai pidetään koko lappu. Kysyt Twitterissäkin, siellä oli ihmiset keskusteli. Ja loppujen lopuksi päädyit myymään 40% kupongista ennen matsia. Hinta on 20 142 euroa ja 40 senttiä. Kyllä. Millainen se sun päätöksentekoprosessi oli ja mitä sä loppuksi teit tämän päätöksen? Mä en vielä puolustella taaksepäin tuon Barcelona-matsiin, koska silloin ei ollut mahdollisuus niin kuin varsin hyvillä hinnoilla cashata. Mä annoin sen olla, vaikka mä tykkäsin niin kuin Villarealista joukkueena, koska tässä on tärkeä opetusoppi kaikille. Monet mun katsojista tekee myös itse syndikaatteja, koska Colossus on aika reilu, se maksaa kaikille syndikaattikapteenille saman 10% ostohyvityksen, niin kuin mullekin. Ja nyt
niin kuin minä ja monet syndikaattikapteenit tekee sillä lailla, että ne ihan tuossa ennen viimeistä matsia mielellään cashouttaa, koska se cashoutin vakuutusmaksu niin sanoakseni, se mitä pelijärjestäjä niin kuin ottaa siitä riskinhallintapalvelusta, niin pystyy cashouttaan edullisemmin ehdoin, kun sen tekee vasta ennen vikaa matsia. Siksi mä en cashoutannut ennen Barcelonaa. Ja ei siinä tarvinnut pelätä, siis Barcelona pelasi varmaan yhden kauden parhaista hallituimmista peleistä. Se hyökkäyspeli oli niin kuin balettia Messin ja niin kuin Neymarin ollessa päätanssijoita. Ja sitten kun se ei mennyt niin kuin mihinkään hurmahenkiseksi hakkaa päälle touhuksi, vaan joukkue tuli hyvin pallon alle ja oli kiinteä. Ja sitten johtoasemassa niin ei ryhdytty mihinkään niin kuin maaliorgia tavoitelmiin, vaan pelattiin fiksuja pitkiä syöttejä. Ne syötöt osui ja ne oli lyhyitä. Et se oli siis, sit oli, mä en liioittele enkä niin kuin miehistölle, kun mä sanoin, että mä olin lähellä lähteä saunaan. 2 minuuttia loppuun, vaikka tuossa oli isot swingit. Ja nyt tuohon sun varsinaisiin kysymyksiin, kun mä vielä avasin ton, että miksi loppujen lopuksi cash out ennen Tottenhamia, mutta ei ennen sinänsä aika todennäköistä Barcelonaa, niin mä mietin huolella tätä Tottenham-juttuja. Ja niin kuin sanoit, mä yritin, sainkin kommunikoitua joidenkuiden mun kimppalaisten kanssa. Mä olin privakontaktissa muutamaan suomalaiseen niin kuin oikeasti voittava ja isolla pelaavaa jätkää, mitkä tapaa olla mun kimpoissa, niin kuin tosi monissa kimpoissa, mutta me ollaan sovittu, että aika pienellä, jotta ne ei vie liikaa niitä osuuksia niin kuin taas sitten pienemmiltä pelaajilta. Ja se mä puhun niin kuin privaatisti, mä puhun Twitterissä yleisemmin, puhuin molemminkielistä Twitteristä, että haluaisin, niin kuin, että mitä ihmiset tavallaan ajattelee, koska tämä on mun oman pelin jatke kyllä, ja mä oon ylpeä siitä, että mä pelaan tässä niin kuin kaikessa muussakin toiminnassa. Mä pelaan, mitä mä vihjaan tai kerron ihmisille. Mutta silti kimppakapteenina mä oon erittäin paljon niin kuin palveluammatissa. Ja ihmisten riskiprofiilit on erilaisia, niiden tavoitteet on erilaisia ja niiden niin kuin suhde riskiin on erilainen. Ne on monet jopa ylipanostaa pikkusen. Tuolla on ihmisiä, mitkä on just näitä afrikkalaisia veljiä, mitkä on niin kuin panostanut 2 euroa vastaavan summan. Ja yhtäkkiä ne on tilanteessa, missä ne pelaa sadoista euroista. Ja nyt jos kysytään, että kuinka moni näistä mun uusista ystävistä laittaisi niin kuin monta sataa Tottenham Evertonin, jos se olisi alkava ottelu. Niin olisi niin kuin rahana se tiketti, missä, mikä on nyt tämä kimppaosuus, niin varmana pelaisi montaa sataa, mikä on niiden niin kuin varmaan parin kuukauden palkka. Ja sitten taas nämä, mitkä on niin kuin tehnyt peleissä 1 000 000 tai 2 tai 10, niin niille se ei ole maailmanloppu, jos mä niin kuin, pienellä tappio odottamalla, tai siis niin kuin uhraan siitä voitto-odottamasta hyvässä tilanteessa. Mutta opettavaista tässä oli se, että tästä siis yleisesti cashouttien filosofiasta, ja sitten me tehdään ehkä äijää toisella kertaa niin kuin pidempi video, koska se ei ole mitään helppoja päätöksiä, ja ei ole niin kuin 2 samanlaista riskiprofiiliä, että en mä pysty tekemään mieliksi 60. Mä koitan löytää niin kuin fiksuja kompromisseja. Mutta niin kuin tämä oli sitten siinä mielessä kuitenkin helppo, että ensinnäkin niin kaikki nämä skarpit suomalaiset oli samaa mieltä mun kanssa siitä, että Everton, Essen handicap 3/4 tai myös puolimaali tai plus varttipallo oli aika edullisia, ihan niin kuin pelinä sinänsä. Se oli ihan kelpo hinta, mitä tästä sitten sai tästä kupongista. Ja sitten kävi niin kuin jännä juttu, mä yritin, tämä on tärkeää. Mä teen sisältöjä Kolossukselle, yhtiössä on paljon mun ystäviä, mä pelaan sinne itse, mä saan kapteeni rebatein saman kuin kaikki muutkin. Mutta näistä kytköksistä huolimatta mä pyrin niin kuin välittämään tätä tietoa puolueettomasti ja lisäksi tekee kaikki nämä pelipäätökset totta kai, niin kuin äiti tiikeri itteni ja kimppalaisteni suojaa ja etua ajaen, jolloin mä koitin vähän niin kuin miettiä huolellisesti ja voi olla, että mun twiittaaminen ja niin kuin tyyli aiheutti sen, että Kolossus yhtäkkiä korotti tuosta meidän kimpasta
aiemmin Barça-pelin jälkeen antamansa tarjousta niin kuin toistakymmentä prosenttia. Sitten se rupesi olla jo semmoinen numero, ja mä haluaisin tavallaan periteoreettisesti osoittaa, että mä reagoin, jos me tullaan tulevaisuudessakin saamaan näillä tämmöisillä niin kuin 10 000 kupongeista korotettuja tarjouksia. Totta kai se on myös heille niin kuin etu, heidän riskihallinnallisesti, ja mä toivon, että kukaan heidän treideri ei saanut potkuja, kun me vähän rangaistin niitä, niin mä myin siitä 40% hintaan 20 142,40 €. Ja se oli mielestäni aika kiva tilanne sillä, että me oltiin jo saatu ties miten moninkertaisena meidän alkupanokset. Ja me tiedettiin, että ei sekään ole synti. Me tiedettiin, että tuossa tulee aika hyviä alavoittoja joka tapauksessa. Ja sitten niin, kun me jäätiin pelaamaan 18 000 €:sta. Me oltiin jo aikaa sitten niin oltu ainoat, ketkä pystyy saamaan tämän kiinni. Ne ei todennut murehtia, että mitä muut on veikannut. Me teurastettiin nämä vastustajat, niin kuin me sivumme sanottuna usein tehdään myös vaikeammilla viikoilla. Et meillä on niin kuin, valtaosa 14 oikeasta, niin kuin monta kertaa ollut. Niin mä tiedettiin, että me saadaan hyviä alavoittoja, ja nyt jos tulisi sitten, tuohon olisi tullut, me oltiin cashattu pyöreät 22 000 jo ennen viimeistä legiä. Ja me oltiin saamassa 18 000 lisää ja ehkä vitosen alavoitot, niin eipä sekään ollut huonosti. Ja erityisesti kun, jos ajatellaan miltä tottehan, nythän mä näytän hölmöltä, kun tätä tehdään maanantaina 13. päivä heinäkuuta. Mutta viikkoa sitten näillä samoilla tunneilla maanantai-illan suussa, niin kyllä Tottenhamista oli monen näköistä pilkkaa netti täynnä, ja mä olin Tottenham myönteisempi kuin muut, mutta silti koin, että Everton on hyvä value, eikä niin kuin tehnyt mieleen lähteä urheilemaan tällaisen joukkueen kanssa, missä Mourinho peluttaa, ketä sattuu keskuspakkeina, ja kunto, mikä on musta niin kuin naurettava käsite, mutta kunto on ollut huono viime aikoina ja kaikki tämä. Niin mä luulen, että mä varitsin aika hyvän kultaisen keskitien, vaikka tapani mukaan itseni taas kehun. No tottahan matsihan käynnistyi sitten ihan hyvin, ja oliko peräti ekalla puolella tauolla mentiin tottahan johdossa, mutta sitten kävikin erikoinen käänne, kun televisioisiin ympäri maailmaa välitetään kuvaa, missä Hugo Lloris ja Son on lähestulkoon tosissa kurkussa kiinni. Ne olisi varmaan lyönnyt, eli se olisi sun joukkuetoverit väliin. Joo, olet myynyt sitten vielä puolella 10% lisää. Vaikuttiko tämä tähän? Kyllä se vaikutti. Siis nyt jos mä ihan rehellinen, niin kapteeni on kovien paineiden alla. Ja niin kuin vaikka nämä omat kimppalaiset sinällään on niin kuin varsin lojaaleja ja monet on mun ystäviä, mä Afrikassa rumasti sanottuna lähes kulttihahmo. Ne arvostaa, ne on saanut niin kuin hyvän mahdollisuuden pelata fiksusti mun kimpoissa. Tämä oma porukka on fine. Mutta sitten tuolla, niin kun, tuolla on sellaisia ihmisiä keskustelupalstoilla ja Twitterissä, niin on huono onni, kun niiden isä on ostanut antaneen nimen. Ja ne vetelee nimettömänä, ja niin kun kolossuskapteeni tekee periaatteessa aina väärin sen jälkeen, kun ottelun tulos on selvillä. Ja tämmöiset ei saisi vaikuttaa, mutta mä oon niin kuin verta ja lihaa, ja niin totta kai jos mä en reagoi tuohon käsiryssyyn, mikä on oudointa, mitä mä oon 50 vuotta furista kattoneena nähnyt, niin alkaa se pöpinä, että eikö vuoksi mä oon nähnyt, eikö se välitä vai eikö se katso matseja, eikö se ota huomioon näissä cash-out-päätöksissä tämmöisiä tärkeitä asioita. Että toi oli, mun on pakko niinku olla inhimillinen ja myöntää, että toi vaikutti pikkusen, mä halusin niinku reagoida, jotta mä voin sanoa. Mutta tämän sanottua, niin kyllähän toi on semmoinen musta joutsen ja outo mikrosignaali. Että luulisin, että jos me nähdään niinku vuosien saatossa 100 kappaletta 1-0 johtavia joukkueita, mitkä on ollut 2-kertomisia suosikkeja ennen matsia, niin varmana niiden sellaisten tällä profiloitujen 2-kertomisten kotisuosikkien, tai siis on nyt tyhjä katsoma, mutta ei niin kuitenkin, siis tavallaan kotisuosikkien. Niin kyllä ne varmana voittaa ne joukkueet, missä äijät ei niin kuin tönit toisiaan, niin varmemmin kuin tällaiset. Ja koska toi noteraus oli edelleenkin erittäin korkea, me ollaan saatu siis 10% tuossa vai 7 172,60 €. Niin niin näin muodoin laskettuna siis siitä swingistä
koko sitä voittoisuutta kohti, niin toi on hyvä hinta, kun me kuitenkin saadaan A-voittoja. Että mun mielestä toi piti tehdä, vaikka mä tietenkään pysty nimeämään kokeneena kertoimenlaskijana. Peli kertoo minulle kaiken, että käsirysyn jälkeen tulee muuttaa näin ja näin tämän prosenttia. Se on ihan puhdasta arvailua. En mä tiedä, miten niin kuin iso todennäköisyys, kun Zaborski löi mailan poikki kaukalon laitaan, että mitä siitä aiheutuva 5-minuuttinen aiheuttaa. Erikoiset, ekstreemit, mustat joutsenet, ei niitä pysty hinnoittelemaan. Mä en halua sulle falski ja antaa kuvat, että mä olisin tiennyt, mitä toi vaikutti, mutta mä lukitsin 10%, sain 7000, mikä on pitkä raha meidän kimpalle. Jätin 20, edelleen oli 16 tonnin lisävoitto tulossa Tottenhamin pitäessä ja pitihän ne, se oli varsin niin kuin, flegmaattinen se toinenkin jakso. Tottenham tosiaan piti ja ei ymmärtääkseni tullut edes nyrkkitappeluakaan tokalla puolikkaalla. Korkeintaan kyynet päällä näin ja se oli, sitten positiivinen päätös viikonlopulle, tai siellä oltiin jo maanantai-illassa. 50 711,79 €, se on kova lappu, ja tulikin katsojat itse asiassa semmoisia kysymyksiä. Tämä oli Vuoksenmaa TV-tilillä Kolossuksella. Siellä on ilmeisesti tikettejä, osa on Vuoksenmaa TV-profiililla ja osa on Vuoksenmaa ESBC-profiililla, niin osaatko kertoa, että mikä näissä on erona? No, tämä on ihan hirvittävän tärkeää, ja tästä mä koitan kertoa kirjeen, twiittein, blogeen, ESPC:n sivuin. Meidän pitää olla rehellisiä, että nyt tämä kuponki, minkä arvo oli lopuksi yli 50 000, ja se toi puhdasta voittoa niin ikään lähes 50 000, niin ton kuitin tai kimpan oikea lähtökohtainen tuotto-odottama oli vain muutamia euroja. Se saattoi olla jopa tappiollinen tuotto odottama. No, on hirveän vaikea laskea tuollaisia niin kuin tämän luonteisia tikettejä, niiden joka ainoita riviä, että mikä niin sodotusarvo, kun varsinkaan me ei oikeasti tiedetä niitä todennäköisyyksiäkään ihan eksaktisti. Et se olisi niin kuin falski sanoa, että se oli tämä ja tämä niin kuin, tuotto odottama. Mutta mä pyrin olemaan hirvittävän vastuullinen. Meidän asiakkaista niin kuin piti kolmanneksi tärkeimpänä asiana vastuullisuutta European Sportsbetin konsultaatioiden asiakaskyselyssä. Mä haluan niin kunnon miehiä ja naisia palvella niin kuin kunnon mies tai nainen palvelee. Jos mä oon vastuullinen, niin en mä voi sanoa, että tämän kuitin etu oli tämä tai tämä. Mä sanon mieluummin, että en mä tiedä. Ne on perkeleen vaikeita saada kiinni 15 kohteen vakioita. Vaikka jos olisi pieni voittodottaminen, niin riskihän on tajuntojen varianssi. Me voidaan runata, se on hyvä sanoa nyt tällä hetkellä, kun se kuulostaa selittelyltä. Näitä voi mennä 2 vuotta tappiollisesti. Ne on niin vaikeita pelejä. Mä oon tutkinut varianssia kantapään kautta ja simulaatioilla ja laskelmilla. Nämä on vaikeita pelejä. Mä uskon, että meillä on etu näissä. Mutta mä en halua lähteä takaamaan, että niin kuin tämän tyyppiset olisi välttämättä voitollisia. Ja nyt mitä mä teen, niin mä pelaan tältä ESPC-TV-tililtä kuponkeja, kimppoja, missä mä pidän mahdollisena, että niillä voittaa pitkän päälle, mutta ne on mahdollisesti jossakin siellä niin kuin rehtiä uhkapeliä plus miinus nolla tuotto-odottaman kieppeissä, tai ne ei ainakaan mahdu olemaan paljon yli 10% niin kuin tappiollista odotusarvoa. Mä toistan, että mä en tiedä, mutta mä haluan, että sinä ja kaikki muut tietää, että jos joku mun kimppu ei ole tilillä Vuoksenmaa ESBC, vaan on tilillä kapteeniprofiililla Vuoksenmaa TV, niin se tarkoittaa, että mä en mene vannomaan, että tällaisia pelaamalla jäisi voitolle pitkän päälle. Mutta koska mä rakastan jalkapalloa, ja mussakin on semmoinen, niin kuin, mä en tykkää pelata rankkarikilpailuun tonnin vetoja, niin kuin nämä nuoret pokerihulivilit, tai jos mä menen syömään Sanremon EPT:ssä 5 Suomen parhaan pokerin pelaajan kanssa, niin mä en osallistu siihen kilpailuun, että mennään Paolo ja Barbaralle ja pannaan luottokortti sinne kulhoon ja Barbara alpoo, että kuka maksaa koko laskun. Ei, mä oon pois, että mä maksan oman osuuteni. Mä en hae gambläämistä gambläämisen
niin kuin huvista, mutta kyllä mä niin kuin toi tilin nimi Vuoksenmaa TV sanoo, mä voin vaikkapa Kolossuksen Pik Vitosessa tai Pik Kolmos helpossa monivedossa, niin johonkin, jos on tosiaan Tottenham maasanalta tai jotain tällaista, niin mä saatan pelata sen niin kuin viihde- ja riskihakuisesti. Ja silloin jokainen, joka tulee mun kimppaan, ja kun se näkee ja puntaroi, niin miten ne laput näyttää, ja kun ne näkee, että ne on Vuoksenmaa TV-tilillä, niin ne voisi itse miettiä, että tykkääkö niiden ja sitten haluatko ne tulla kimppaan, ja oliko esimerkiksi tässä semmoisia joukkueita, mistä niin kuin mahdollinen potentiaalinen kimppalainen tykkäisi. Ja toi tilin valinta on niin kuin mun viesti siitä, mitä mä ajattelen sen kyseisen kolossuskimpan tuotto-odotukselta, riskiltä, näiden suhteelta, viihdearvolta. Ja joskus voi käydä jopa niin, että meillä on joku hyvin edullinen peli, vaikka joku rolloveri. Mutta nyt kun niin kun, kauhean monet ihmiset haluaa mun kimppoihin, ne arvostaa tätä äsken mainittua tieteellisyyttä, huolellisuutta, cash out-seurantaa, mun vastuullisuutta, kaikkea tätä. Me ollaan, vaikka kaikki saa Kolossuksesta saman 10% kapteenipalkkion, kaikilla on sama mahdollisuus tehdä kaikki samalla tavalla kuin mekin, niin mä luulen, että me ollaan Kolossuksen suosituin, nopeimmin täyttyvä kimppakapteeni. Mikä on tavallaan niin kuin kiitos luottamuksesta, mutta se on se ikävä puoli, että joskus mun kimppoihin on tosi vaikea päästä. Säkin kun me saatiin tyyppisen NHL 25 tonnia 6 euron kuitilla, niin NHL myy minuuteissa loppuun. Nyt on vähän samanlainen hullaballo käynnissä tämän äskeisen osuman jäljiltä. Ja nyt on kurjaa, että jos meillä on niin kuin edullinen vaikkapa 8-vakio, nyt oli viime viikon loppuna, niin me myyttiin kaikki rajatapaus, ihan snadistikin edulliset rivit Vuoksenmaa ESBC:lle. Mutta kun me ei voida tehdä loputtomasti uusia kimppoja, koska sitä alkaa niin kuin ne omat panostukset vahingoittaa niitä kertoimia, tai jos mennään kovin kauas niin kuin haravoimaan, että olisikohan tämäkin ylikerroin, niin me päädytään ennen pitkään pelaan alikertoimiin. Ja mä haluan olla vastuullinen ja pelata Vuoksenmaa ESPC-tililtä vaan kimppoja, mitä mä voin katsoa sua silmiin ja sanoa, että mä en tiedä, onko tämä voitollinen, mutta mulla on kaikki syy uskoa, että se on. Mutta tehän nosti sen kokemuksia ja tämän perusteella. Right? Nyt kun nämä on myynyt loppuun, nämä ja monet ihmiset haluaa edelleen nauttia viikonvaihteen jännityksestä kuitenkin paremmilla ehdoilla kuin miltään muulta pelijärjestäjältä saa. Niiden on parempi tulla mun vähän jo alikertoimiseksi epäilemiin pikkasikimppaan kuin mennä jollekin mikkihiribukkerille ja palata 8 kohteen rekkaan. Laske itse, mitkä on voittoisuuserot Kolossuksen alavoitot huomioiden. Niin, siksi mä koin niin, että luultavasti tämän kaiken analyysien vaivannan jälkeen, niin meidän huonommatkin kimpat on asiakkaalle keskimäärin enemmän rahaa palauttavia kuin ihan ehkä, jos jätetään pois kourallinen hyviä kapteeneita muita, niin melkein kaikki ne muut sadat kimpat on huonompia. Niiden parhaat kimpat on niin kuin vähemmän rahaa pitkässä sarjassa palauttavia kuin nämä meidän rajatapaukset. Ja sen takia mä teen samoihinkin pelimuotoihin niin kuin TV-tilille kimppoja, kuin mihin mä oon ensin pelannut tuottorivejä tuolta. Ja sitten on tilanteita, missä on tosiaan, niin kuin mä sanoinkin jo, missä on joku tyyppi englannin laukkaderby laukkakohteena ja muut lähdet vaikeita tai niin kuin FA Cupin finaali tai mitä vaan, niin silloin, kauttako mä holtittomana, mutta mä pelaan semmoisia, mitä mä nimitän sportsman vedoiksi. Että jos on riittävän niin kuin komea classy urheilutapahtuma, tai jos mä menen kattoon niin kuin matsin paikan päälle, niin mä pelaan siihen pikkusen ja parhaat ehdot näihin viihdepeleihin saa Kolossusbetsiltä. No viihdettä taisi tulla kyllä koko rahalla ja tuli vähän rahakin viihteen lisäksi pari viikon loppua sitten. Ja se on poissuljettu. Joo, toivotaan, että näin tapahtuu jatkossakin. Joo, kun kaikki, kun sä peliystävä tajut näihin peliin liittyvät riskit, sen, että TV-tililtä niin kun pelataan aika lailla nollatuottoisia, mutta kuitenkin erittäin hyviä rivejä,
Ja että sekin, että mä uskon, että tämä peli on voitollista tuolta väliyntililtä Vuoksema ESPssä, ja sä tajut, että tässä varsinkin näissä Big 15 ja pikkutosissa voi tulla karskeja kahden vuoden tappiosarja, ja sitten taas otetaan niin kuin kymmeniä tuhansia, niin näillä rajauksilla niin tosi kiva pelata kimppaan sun kanssa, ja niin kuin, kiitos luottamuksesta, ja voitetaan yhdessä jatkossakin.